Oikein paljon tervetuloa, hyvät katsojat, Ajassa ohjelman pariin. Ja tänään me puhumme Lähi-idän asioista, Israelista, Gazan tilanteesta ja vähän myöskin siitä, mitenkä täällä Suomessa ja muualla päin maailmaa tähän kuumeiseen tilanteeseen suhtaudutaan mediassa ja yleensäkin elämässä. Ja myöskin siitä, miten Jerusalemissa arki sujuu. Tervetuloa Jarkko Tontti, lakimies ja kirjailija. Kiitos. Aloitetaan sinusta, niin kuin päästän Risto Huvilan vauhtiin tässä myöskin, niin miltä arki näyttää Jerusalemissa? Olet siellä jo asunut jonkin aikaa. Niin, kohta vuoden päivät. Ja jollakin yleisellä tasolla tietysti arki on arkea. Et niin kuin kaupat on auki normaalisti, ei bussit kulkee ja niin edelleen. Tällaiset perusasiat toimii ja uutisissa näkyvät räjähtelyt eivät niin kuin näy elämässä arjessa. Mutta sitten on tietysti, kun vähän paikallisten ystäviemmekin kanssa juttelemme ja vietämme aikaa, niin sitten ilmapiiri on tietysti sellainen kuin sotaa käyvässä maassa on. Siellä liittyy paljon ahdistusta ja pelkoa. Erittäin monilla on omia lapsia, tuttavien ystävien lapsia sodassa. Ja siihen liittyy sitten ikään kuin semmoinen jatkuva pelko. Tuleeko koputtaja ovelle ja armeijan edustaja kertomaan haavoittumisesta tai kuolemasta. Ja on esimerkiksi ystäviä meillä, jotka etukäteen meidän piti tavata heidät jo kuukausia sitten, mutta eivät sitten pystyneet niin kuin järjestämään luvattua vanhojen ystävien tapaamista, vaan koska he pelkäsivät armeijassa olevan poikansa puolesta. Ja olivat käpertyneet omaan asuntoonsa ja vaan niin kuin pelkäsivät. Että tämän tyyppinen pelon ja ahdistuksen ilmapiiri on. Ja toki se ei näy Suomen mediassa jostain syystä kovinkaan paljon, mutta niin kuin Gazan sodan ja Pohjois-Israelin taistelujen lisäksi, niin kuitenkin terrori-iskuja tapahtuu. Esimerkiksi niin kuin Länsirannalla ja Jerusalemissakin, missä olen asunut, niin on kuitenkin palestinalaiset terroristit ovat hyökänneet niin kuin yksittäisiä veitsihyökkäyksiä, ampumisia, tällaisia. Ja totta kai se vaikuttaa ihmisten arkielämään, että pelätään, mitä tapahtuu ihan vaan niin kuin kahvilassa tai tämän tyyppistä. Tuossa viittasit oven koputtajiin. Siellä tapahtui tämä järkyttävä hyökkäys nuorten bilepaikalle ja edelleen on panttivankeja. Miten tämä panttivankien tilanne näkyy siellä Jerusalemin arjessa, Israelin arjessa, ihmisten keskustelussa? No keskusteluissa toki niistä puhutaan koko ajan ja sitten ne ovat esillä myös semmoisena niin kuin pienimuotoisina näyttelyinä. Ja kaduilla on paljon kylttejä, jossa on bring them home, tuokaa heidät kotiin. Ja sitten on ihmisen kasvot, edelleen panttivankina olevan ihmisen. Ja sitten Israelissa on hyvin niin kuin aktiivinen kansalaisyhteiskunta. Siellä on hyvin niin kuin voimakas tällainen mielenosoittamisen kulttuuri. Ja lähes niin kuin viikoittain, tai oikeastaan käytännössä ihan oikeasti viikoittain, välillä niin kuin päivittäin on mielenosoituksia, joissa yritetään painostaa hallitusta tekemään yhä enemmän, että panttivangit saataisiin vapaaksi. Ja niitä on niin kuin koko ajan, niin kuin suomalaisesta näkökulmasta se hätkähdyttää, että kuinka aktiivisti israelilaiset. Osassa on tietysti poliittinen asetelma hallitusoppositio, mutta on sitten ikään kuin sellaisia mielenosoittajia ja aktivisteja, jotka eivät ikään kuin puutu päivän politiikkaan, vaan yrittävät vaan niin kuin saada, että kaikkien pitäisi tähdätä panttivankien vapauttamiseen. Risto Huvila, puheenjohtaja Suomi-Israel-yhdistysten liitosta. Tervetuloa. Kiitoksia. Olet myös tällä kanavalla tuttu monille Israel-asioista asiantuntijana ja toimittajana. Niin mitä sinä ajattelet tämän hetken tilanteesta Gazassa ja Israelissa? Mä olin Israelissa toukokuun viimeisellä viikolla 5 päivää, joista 2 meni matkustamiseen, 3 perillä. Tein siellä Israel-studion kameraryhmän kanssa 15 haastattelua ja kävimme muun muassa Tel Avivissa siinä panttivankien omaisten tukikeskuksessa, joka toi sen tuskan äärimmäisen lähelle ja teinkin haastattelun yhden edelleen panttivankina olleen miehen isän kanssa. Ja tämän isän pojan perhe oli kokonaisuudessaan kaapattu panttivangiksi. Se on 7.10., mutta äiti ja pienet lapset vapautettiin sitten siinä diilissä
mikä oli marraskuulla. Mutta tämä poika, perheen isä on siellä edelleen ja tämän tuskaisan isän haastattelu kyllä toisen sen asian hyvin lähelle. Ja samoin sitten vietimme siellä aikaa muutaman tunnin siellä tukikeskuksessa ja tapasimme sitten muitakin joko lapsensa tai läheisensä menettäneitä tai edelleen panttivankina olevia. Että kyllä tämä trauma on suuri tuosta sodasta ja todellakin, että se 1200 murhattua siellä paikan päällä edelleen nuo panttivangit ja sitten tuhansia haavoittuneita, loukkaantuneita siitä, niin se koskettelee koko maata. Ehkä sitten niin kaksi muuta tämmöistä vahvasti kansaan vaikuttavaa asiaa on pelko pohjoisen sodasta, eli Hizbollahin iskuista, jotka ovat jatkuneet sieltä lokakuusta. Heti kun Hamas iski, niin Hizbollah alkoi säästää sitten niin rakettiiskuilla. Ja ehkä sitten vielä yksi huoli on se, että Yhdysvallat lopettaa tukensa Israelin tai alentaa sitä merkittävästi. Tämä tuli esiin erityisesti niin kuin poliitikkoja tavatessani. No miten todennäköistä on, että tämä eskaloituu sen pohjoiseen tämä tilanne sotana laajempana? En usko, että kukaan voi vielä nyt varmasti sanoa, että eskaloituuko, mutta se on niin kuin ihan erittäin niin kuin todellinen mahdollisuus. Ja juuri niin kuin Risto sanoi siellä, kun paikallisten kanssa keskustelee, niin se on asia, joka nousee koko ajan esiin. Esimerkiksi erään nuoren miehen kanssa, joka oli nyt melkeinpä 6 kuukautta ollut Gazassa sodassa ja oli sitten palannut kotiin, niin se oli ensimmäinen asia, mihin hän heti johdatti keskustelun, että tuleeko hänelle sitten, kutsutaanko uudelleen palvelukseen, mikä varmasti kävisi, jos sota alkaa pohjoisessa. Mm. Ja siihen liittyy sitten se, että sieltä pohjoisesta raja-alueelta on tällä hetkellä yli 150 000 ihmistä evakossa. Kyllä, meidänkin kotimme lähellä oleva hotelli on täynnä ihmisiä, joo, jotka ovat asuneet siellä kohta niin kuin puoli vuotta hotellissa. Mm. Et ehkä se pidäke tulee tällä hetkellä siitä, niin kuin olen ymmärtänyt näin, ja onhan se Netanyahu ja sitten niin muutkin poliitikot sanoneet sen, että jos se yltyy sodaksi, niin Beirut on sitten mennyttä. Eli niin, tavallaan se voiman politiikka on ehkä se pidäke kuitenkin, että nyt Israelin toimet kaikki näyttää siltä, että Israel on tosissaan ja se tekee niitä asioita, mitä se ilmoitti tekevänsä. Mm. Mutta se on sitten hyvin erilainen sota mitä verrattuna siihen, mitä nyt on. Että Hizbollahin kyvyt on aivan toisen tason, enemmän miehiä, enemmän raskasta aseistusta. Itse asiassa kaiketin vielä suuremmat tunneliverkostot siellä niin kuin Etelä-Libanonissa. Ja sitten puhumattakaan siitä, että sitten Iran tukee heitä aivan suoraan. Ja nythän tässä muutama kuukausi sitten Iran teki jo valtavan ohjus- ja droonihyökkäyksen Israeliin, ja tämä hyvin mahdollisesti alkaisi uudestaan, jos sota sitten kunnolla alkaa paljon. Miten vahvalta näyttää Netanyahun ja nykyisen hallituksen asema nyt sitten? No se on niin kuin kyllä niin kuin hyvä kysymys. Tietysti niin kuin demokraattisessa maassa kuuluu, niin Israelissa on hyvin ärhäkkä oppositio. Ja opposition kuuluu räksyttää hallitukselle. Ja siihen liittyy nyt sitten monenlaista niin kuin kulmaa. Et toki tietty yhteisymmärrys niin kuin vallitsee siitä, että Hamas on kukistettava lopullisesti. Tullaanko siinä onnistumaan? Mitä niin, no se on sitten taas, jotkut sanoo suoraan, että koska se on ideologia, sitä ei voi. Mutta en minä nyt tiedä, eipä nyt niin kuin natsismista ideologiana ole paljon kuulunut vuoden 1945 jälkeen. Se tuhottiin, vaikka se oli myös ideologia. Ei kukaan tiedä tähänkään oikeasti vastausta. Niin mun mielestä tässä yksi tärkeä kysymys on siinä, että missä vaiheessa niin kuin Gazaan tulee kurja järjestys. Ja aivan niin kuin viittasit natsismia toisen maailmansodan loppuun, niin sehän edellytti sitä, että siellä oli liittoutuneet, jotka tuli paikalle. Eihän niitä kaikkia natseja tapettu sodassa, vaan sitä yläkerrosta puhdistettiin. Ja sitten tehtiin jotakin asioita viisaammin kuin mitä oli tehty ensimmäisen maailmansodan jälkeen, jolloin pistettiin häviäjävaltiot niin kuin kyykkyyn ja todella nöyryytettiin. Nyt
toisen maailmansodan jälkeen Saksaa ryhdyttiin rakentamaan uudestaan oikeusvaltioperiaatteella. Ja se, että saadaanko tämmöinen hallinto koskaan Gazaan, niin tämä on mun mielestä avainkysymys siinä, että sinne pitää tulla raudanlujat joukot, jotka pitävät järjestystä ja huolehtivat siitä, että jotenkin se jälleenrakennus ja sitten se yhteiskunta nousee siihen. Niin, ja se kuvaa esimerkiksi hyvin sitä, kun Suomenkin uutisissa hyvin paljon puhutaan nälänhädästä Gazassa ja tämän tyyppisiä otsikoita. Nyt on kuitenkin ihan solidia tietoa, että Gazaan virtaa ruoka-apua niin paljon, että kaikilla on yllin kyllin ruokaa. Mutta me tiedämme myös, että Hamas ja muut terroristijärjestöt varastaa sitä. Paikalliset rikollisjengit varastaa sitä. Et ei ole ikään kuin järjestystä maassa. Et ei ole Israelin vika, että siellä ei ehkä kaikille riitä ruokaa, vaan se Gazan niin kuin hallintoa pitävän Hamasin ja muiden toimijoiden siellä. No tässä nyt on kyse aika laajasta kansainvälisestä verkostojen maailmasta, jos näin voi ilmaista. Siellä on taustalla Iran, Yhdysvallat, Venäjä, Euroopan unioni, tietysti myöskin Suomi osaltaan. Iranissa on meneillään tilanne, siellä valta vaihtuu, tai ainakin pysyy samana ehkä, mutta tuota kuitenkin. Koska mitään isoa ei tule muuttumaan kyllä. Miehet vaihtuu. Miehet vaihtuu, mutta onko nähtävissä mitään toivonmerkkiä siitä, että järki voittaisi? No mitä Iraniin tulee, niin heidän koko poliittisen nykyjärjestelmänsä ytimessä on niin kuin synkkä, syvä, periksi antamaton antisemitismi ja Israel-viha. Se on se, millä he pyrkivät myös niin kuin islamuskoisissa maissa niin kuin kohottamaan omaa statustaan. Että me olemme päättäväisesti ja pysyvästi Israelia vastaan. Ja se ei tule muuttumaan nyt niin kuin lähitulevaisuudessa on sitten kuka tahansa voittaa Iranin. No tästä on oikeastaan hyvä hypätä tähän kahden valtion malliin sitten. Mitä mieltä olet, Risto, tästä? Niin, nythän kahden valtion malli sanayhdistelmästä on tullut tämmöinen mantra, joka toistui esimerkiksi Kultaranta-keskusteluissa. Presidentti Stubb on sitä toistanut jo pitkään. Ja itse asiassa viime viikolla kirjoitin Uuden Suomen blogiini tekstin otsikolla, miksi Palestiina pitää tunnustaa, mutta Taiwania ei. Ja siis jos me ajatellaan kansainvälisen oikeuskäytännön, kansainvälisen lain mukaan, mitä niin kuin tunnustettavalta valtiolta odotettaisiin, että se voitaisiin tunnustaa, niin ne kriteerit, pysyvät rajat tai tunnustetut rajat, toimiva hallinto ja monia muita asioita, niin näillä on nyt pyyhitty lattioita tässä niin kuin kahden valtion kiimassa, jota kaikki hokevat. Ja kukaan ei tiedä, kuka johtaa tällä hetkellä Palestiinaa, mikä se on maantieteellisesti, mikä se olisi hallinnollisesti. Ja nämä sekä presidentin että nyt tämän tuoreen ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon mukaiset oikeusvaltioperiaatteet, demokratia, ihmisoikeudet. Näillä ei ole mitään tekemistä niin kuin Palestiinan alueen. Israel on ainoa paikka Lähi-idässä, jossa tollaisia asioita tapaa. Juuri näin. Eli tämä ajatus siitä, että se tunnustettaisiin, niin olin toki onnellinen siitä, kun Stubb sanoi, että sen aika ei ole vielä. Niin, ehkä mun näkemys on, kun katselin tuolta Jerusalemista tai Suomen keskustelua, on se, että siitä puuttuu aika oleellisia tietoja. En tiedä sitten, miksi Suomen mediassa ei esimerkiksi ole uutisia siitä, kun toistuvasti palestiinalaiset tekevät niin kuin omiensa suhteen mielipidemittauksia. Ja me tiedetään, että Hamas nautti erittäin suurta kannatusta. Ja heidäthän äänestettiinkin valtaan Gazassa. Mut niin kuin kaikkein yksi huomattavinta on se, että enemmistö palestiinalaisista ei kannata kahden valtion mallia. Siellä on suuri osa ihmistä, joka kannattaa edelleen niin sanotusti yhden valtion mallia, mikä tarkoittaa Israelin hävittämistä. From the river to the sea. Ja siis, ja se on aikamoinen niin kuin este, mä sanoisin, koska he eivät halua sitä. Ja israelilaisesta näkökulmasta, jos se sitten kuitenkin toteutettaisiin jotenkin väkisin, niin mitä siitä muuta seuraisi, kun ikään kuin uusi Gazan kaltainen maa, joka vaan valmistautuisi koko väestön tuella hyökkäämään muutaman vuoden päästä takaisin uudestaan Israeliin. Koska vaikka Gaza, Hamasin hallitsema Gaza ei ollut niin kuin, se ei ollut valtio de jure oikeudellisesti, mutta se oli de facto tosiasiassa niin kuin pieni valtio, jota Hamas hallitsi. Ja mitä siitä seuraa? Sinne virtaa miljardeja tukea ympäri maailmaa. He olisivat voineet rakentaa siitä, niin kuin sanotaan,
niin kuin Välimeren pohjukan Singaporen kukoistavan maan miljardeilla tukidollareilla euroilla. Mitä he tekivät? He valmistautuivat hyökkäykseen 15 vuoden ajan Israelin kimppuun ja toteuttivat sen. Ja tämä on Israelissa tämä tosiasia laskenut huomattavasti myös israelilaisten keskuudessa sen sinänsä hyvältä kuulostavan kahden valtion mallin, että mitä siitä seuraisi? Siitä seuraisi ehkä uusi ääriainesten hallitsema valtio, joka ainoastaan valmistautuu sotaan Israelia vastaan. No tämä juutalaisvaltio niin kuin terminä, se kuulostaa siltä, että siellä ei niin kuin hyväksyttäisi mitään muita kansallisuuksia kuin juutalaiset. Mm. Kun sitä tuolla mediassa kuulee tätä juutalaisvaltio-sanaa, niin eikö nyt kuitenkin ole niin, että yliopistoissa ja Knessetissä ja eri puolilla voi olla ihan ketä vaan maassa asuu? Siis siellähän on kolmatta miljoonaa arabia asuu, ja jolla 20% on väestöstä Israelin kansalaisoikeudet, ja heitä toimii niin kuin kaikissa mahdollisissa tehtävissä ja viroissa siellä. Että tämä niin kuin apartheid-ajatus on niin kuin täysin järjetön. Mä ehkä veisin tämän kahden valtion mallin tai sen mahdottomuuden tai sen logiikan sen taustalla vielä pidemmälle, että kun maailmassahan niin kuin ihmisoikeustaistelijat ja ihmisoikeuksien puolesta puhujat ovat vuosikymmeniä puhuneet alkuperäiskansojen oikeuksista muinaisiin maihinsa. Jos me katsotaan niin kuin sitä kokonaiskarttaa, jossa on siis Israel, ja jos nyt ajatellaan, että siellä on sitten Israelin ulkopuolella se länsiranta, jota nyt sitten palestinalaishallinto hallitsee, ja Gaza. Niin kun mennään Israelin historiaan, niin Israelilla on todella niin kuin monituhatvuotiset kiinnitykset näihin alueisiin. Miten perustelet sen katsojille? No katsojille perustelen sen historian kirjallisuudella sekä raamatulla että sitten niin kuin kirjoitetulla ja historialla. Voi sanoa, että kyllä ihan tiedekin perustaa. Esimerkiksi Gaasasta on löytynyt tuhansia vuosia vanhoja synagogia, jotka olivat siellä tuhansia vuosia ennen kuin kun arabit levisivät sinne Muhammedin aloitettua vallatussodat sitten 600-luvulla. Juuri näin, ja kolikoita löytyy, ja kuningas David piti majansa Hebronissa, ja että se niin kuin, että kun kaikkien muiden alkuperäiskansojen oikeuksista taistellaan, niitä puolustetaan, niille jaetaan rahaa, niitä niin kuin lunastetaan, niitä alueita, ja autetaan heitä ylläpitämään tätä, niin juutalaisille tämä ei kuulu. Niin, palaan vielä tuohon, kun puhuit noista, että puhutaan juutalaisvaltiona. Toki se on siinä mielessä maailman ainoa juutalaisvaltio, että kyllä se heidän niin kuin perustavissa valtion itsenäisyysjulistuksissa ja muissa on. Mutta aivan on, niin kuin tässä tuli esille, että suurin piirtein 20% israelilaisista on arabeja. Osa muslimeja, osa kristittyjä arabeja. Ja sitten on muita vähemmistöjä, kuten druuseja ja monia muita. Ja niin kuin ne ovat arjessa siellä ihan tavallisena kansalaisena. Minun niin kuin lähikauppani on niin kuin arabien omistama ja pyörittämä, ja bussikuskit, joiden bussissa kuulin joka päivä. Heillä on omat puolueet. Et se puhe siitä apartheid-valtiosta on vaan jotain aivan, koska apartheid oli, se unohtuu jo nykyään. Mä elin 80-luvulla. Se oli biologista rasismia. Se ihan suoraan laissa säädettiin esimerkiksi niin kuin ihon väristä, ja siitä oli jonkinlainen kynätesti, että jos kynä menee hiuksista läpi, niin olet johonkin ryhmään kuulut, ja jos se on niin kikkarainen hiuksi, niin sitten saat tuota alempiarvoista kastia. Mitään tällaista ei tietenkään ole Israelissa, jonka oikeudet ovat kansalaisilla, jotka ovat siis arabit ihan niin kuin kaikilla kansalaisilla. No onko nyt niin, että kansainväliseltä yhteisöltä, sanotaan vaikka YK ja muut elimet, että heiltä puuttuu niin kuin tämä näköala tähän kansan pitkään historiaan ja väestön pitkään historiaan kyseisellä alueella? No siis juurikin näin YK:n näkemystä. Se on hyvin, hyvin hankala se näkemystaso, tai kun siinä on monia tasoja sillä näkemyksellä. On niin kuin pääsihteerin näkemys, sitten siellä on erilaisia niin kuin yleiskokouksen näkemyksiä, turvallisuusneuvoston näkemyksiä, ihmisoikeusneuvoston näkemyksiä, jotka ovat demokraattisia 193 valtion konklaaveja. Oliko siellä Iran johti jotain? Ihmisoikeusta, niin, aseriisuntaa. Aseriisuntaa, joo. Että niin kuin tavallaan se vahva niin kuin globaalin etelän ja idän ja laajalti niin kuin arabimaiden merkitys näkyy isosti YK:ssa. Mutta mua on järkyttänyt se, että Suomi on
lähes jatkuvasti. Yli 80% esimerkiksi YK:n yleiskokouksen päätöslauselmista Suomi on äänestänyt Israelia vastaan. Noin 18% pidättäytynyt äänestämästä, eikä ole koskaan tukenut Israelia viimeisen 10 vuoden aikana, mistä nämä tilastot kertovat. Muistanko nyt oikein esimerkiksi? On ollut Suomen ulkopolitiikan ja ihmisoikeuspolitiikan lähtökohtana on ollut pitkän vuosien ajan esimerkiksi naisten ja tyttöjen oikeudet. Joo. No jos me nyt katsotaan Lähi-Itään, niin siellä on yksi paikka, missä naiset on yhdenvertaisia miesten kanssa, jotka voivat vaikka tytöt kulkea vapaasti ilman kaitsijaa kaupungilla turvassa iltaisin. Ja se paikka on Israel. Ja sitten ei tarvitse mennä kuin heti sinne palestinalaisalueelle tai muihin maihin, niin vaan naiset ovat niin kuin toisen luokan kansalaisia. Heillä ei ole niitä mahdollisuuksia kuin Israelissa, myös arabeilla Israelissa, jossa naiset ovat yhdenvertaisia. Mutta tähän on nyt pakko kysyä näin, että mistä sitten johtuu teidän mielestä tämä Israelin viha? Tässä hiljattain Suomessa uutisoitiin erään yliopisto-opiskelijan jättäneen opiskelunsa kesken sen tähden, että Israel toimii niin kuin toimii ja Lähi-idän tilanne on Gazassa, mikä on. Mistä tämä sokeus johtuu teidän mielestä, tämä Israel-viha, juutalaisviha? No todella iso kysymys, johon ei varmastikaan pystytä näin vaan tässä nopeasti antamaan vastausta, mutta ehkä joitakin elementtejä voidaan tuoda esiin. Ja toki meillä on semmoista niin kuin syvää, niin kuin hyvin niin kuin tuhansia vuosia taakse menevää tuosta epäluuloa juutalaisia kohtaan, jota on ollut kaikissa eurooppalaisissakin yhteiskunnissa. Nykyään onneksi paljon ehkä vähemmän kuin aikaisemmin, mutta sen tilalle on tullut ikään kuin muita näiden syvien historiallisten juurten tilalle, muita syitä. Ja yksi on ehkä ihan sitten, voisiko sanoa melkeinpä puoluepoliittinen. Et poliittisista puolueista, niin kuin vasemmistopuolueilla on jo viime aika pitkään ollut vähän sellainen asenne, että ollaan aina sen niin kuin heikomman puolella. Ja nyt niin kuin tämä asetelma on viime vuosikymmenenä kehystetty niin, että koska palestinalaiset ovat jossakin mielessä heikommassa asemassa, vaikka he ovatkin miljardin muslimin niin kuin kulttuurien niin kuin osana aika ylivoimaisessa asemassa niin kuin globaalisti, niin silloin heidän puolellaan ollaan. Ja tosiasiat, jotka eivät tähän niin kuin sanotaan narratiiviin, että on uhri, niin että uhri ei voi oikein tehdä mitään pahaa. Uhri on aina niin kuin sen tekemistä ikävistä asioista vaietaan. Mun vaikutelma on suomalaista mediaa katsomassa. Mä toisin tähän niin kuin kaksi elementtiä. Toinen on Neuvostoliiton synnyttämä antisionismi. Neuvostoliitto kannatti Israelin tai Palestiinaan syntyvän Israelin tai juutalaisvaltion ja arabivaltion syntyä marraskuussa 1947 YK:n päätöslauselmassa. Mutta juutalaisjohtajat antoi neuvostoliittolaisille pakit, eivät hyväksyneet heitä, heidän järjestelmää, heidän apuaan, vaan tukeutuivat vahvasti Yhdysvaltoihin toisen maailmansodan jälkeen, Harry Trumanin kaudella. Ja siitä eteenpäin se, että Yhdysvallat tunnusti sitten ja käytännössä presidentti Truman ajoi Israelin valtion perustamisen, niin se kytkös syntyi silloin Yhdysvaltoihin. Mutta niin kuin juutalaisviha sit niin kuin pitkässä historiassa, mä näen väistämättömänä nostaa esiin asiaa, josta puhutaan todella vähän, on kristillisen kirkon toiminta. Saanko palata vielä kysymyksellä, kun tiedät niin hyvin? Mun näkemykseni oli, että viimeistään niin kuin 60-luvun lopussa ja sitten 70-luvun erityisesti, niin Neuvostoliitto aika suoraan alkoi tukea PLO:ta. Kyllä. Oli. Se maailmanpilanteiden tilanne oli se, että Neuvostoliitto tuki yleensä, yritti saada arabimaat puolelleen ja se palestinalaisasia oli siinä yksi. Juuri näin, joo. Mutta jäi sanomatta juuri se, että kun se sai pakit Israelin. Se jatkuu tänä päivänä. Juuri se niin kuin sieltä lähtöisin oleva antisionismi, joka on erityisesti niin kuin vasemmistolainen niin kuin poliittinen ajattelu. Mutta se toinen iso elementti, lähes 2000 vuotta jatkunut, tai ainakin 1700 vuotta jatkunut kirkon vihamielisyys, pyrkimys juutalaisten käännyttämiseen, ja kun he eivät sitten kääntyneet, niin kun me katsotaan Vatikaanin kirkon ja myöhemmin katsotaan tänä päivänä luterilaisen maailmanliiton ja kirkkojen maailmanneuvoston kannanottoja
suhteessa Israeliin ja Palestiinaan, niin se antisemitismi, joka näkyy niin kuin kristillisessä yhteisössä laajalti, on tuonut Eurooppaan sen tavallaan tämän, niin kuin viittasit siinä tähän, että ollaan niin kuin heikompien puolella ja hyväksytään heikommilta terrorismi, hyväksytään kaikenlaiset toiminnat. Mutta sitten tullaan tähän arabi-antisemitismi, joka on sitten osittain tämän Neuvostoliiton synnyttämää, niin, mutta sitten tämmöistä ehkä niin kuin etnistä niin, vihaa. Ja siihen liittyy sitten niin kuin kummallisia niin kuin historiallisia niin kuin polkuja, joita ei paljon Suomenkaan keskustelussa näy. Kuten niin kuin Jerusalemin mufti 40-luvulla matkustaa sodan aikana tapaan sekä Mussolinin että Hitlerin ja pääsevät yhteisymmärrykseen, kuinka juutalaiset hävitetään Palestiinasta sitten, kun Saksa voittaa. Täysin unohdettu suomalaisessa keskustelussa tämäkin yhteys. Tässä on pari minuuttia vielä aikaa, niin miten tämä Jerusalemin asema pitäisi teidän mielestä nyt ratkaista sitten kansainvälisessä viitekehyksessä? No mun mielestä Suomen pitäisi tunnustaa Jerusalem Israelin ikuiseksi jakamattomaksi pääkaupungiksi, niin kuin Yhdysvallat, Guatemala ja muutamia Argentiina muita. Viimeksi. Argentiina nyt ja Kosovo ja jotain pikkuvaltioita. Ja mun mielestä se Israelin pääkaupunkitilanne on siinä mielessä käsittämätön, että ainoastaan juutalaisvaltiolta edellytetään sitä, että se itse ei saa päättää, missä se on se pääkaupunki. Yksi näistä taas kummallisista niin kuin oikeasti antisemitistisestä politiikasta, joka naamioidaan mies milloinkin savuverhon taakse ja keksitään syitä, vaikka sitten kun vähän perkaa, niin se on antisemitismi. Tähän loppuu vielä mediaa koskevat kysymykset Gaasan puolelta ja Israelin puolelta. Kumpaan voi paremmin luottaa, kun uutisoidaan nälänhädästä lasten osalta ja sitten kuolleiden määristä ja muusta tällaisesta, niin tällä suomalaiset toimittajat ja kansainvälinen media aika pitkään nojaa siihen viestiin, joka sieltä Gaasan puolelta tulee. Onko se totta kaikki, mitä sieltä kerrotaan? No aivan tarkkoja esimerkiksi kuolonuhrilukuja ei varmasti tiedä kukaan. Se on sotatilanne päällä. Mutta se, mitä mä oudoksun, kun katson vertaan niin kuin mediaa, mitä Suomessa on, niin niissä muissa maissa ja Israelissa, jossa on hyvin niin kuin vilkas niin kuin mediamaisema ja on hallitukselle hyvin kriittistä mediaa paljon ja koko ajan debatoidaan ja haastetaan. Mutta se, mikä Suomesta puuttuu ehkä niin kokonaan näissä uhriluvuissa, on se, että Israelin, niin kuin myös Yhdysvaltain armeijan mukaan, niin kuin Hamasin terroristeja on jo niin kuin surmattu noin vähintäänkin 15 000 mahdollisesti enemmänkin. Mä en näe juuri koskaan Suomen uutisissa tätä lukua. Niin mun mielestä lähtökohtaisesti, mikä suomalaiselta ja läntiseltä medialta jää huomiotta ja myös poliitikoilta, on se, että terroristijärjestö valehtelee. Se valehtelee kaikesta, mikä edistää sen omaa asemaa. Ja nämä onnettomat toimittajat ja poliitikot, jotka niin kuin nielee kaikki nämä luvut ja incidentit, mitä sieltä niin kuin kerrotaan. Gaasan terveysministeriö, joka on siis propagandistinen yksikkö. Niin. Tämä ajatusmaailma niin kuin mediassa kaipaisi kovasti tarkennusta. Saanko yhden vielä täsmää huomioon tehdä tuosta, kun se erityisesti painotetaan, että niin kuin lapsia on kuollut näin ja näin ja palvon. No ketä ovat niin kuin lapset Gaasassa? Lapsi on teknisesti ottaen juridisesti alle 18-vuotias. Juuri äskettäin näin niin kuin videon, joka oli tallentunut kameraan, jossa niin kuin ehkä 16-17-vuotias teinipoika hyökkää veitsellä sotilaan kimppuun. No hänet surmataan. Ja jälleen yksi lapsi, lainausmerkeissä, joka oli kuitenkin käytännössä sotilas. Mutta varmasti näissä Hamasin luvuissa jälleen yksi Israelin murhaama lapsi. Hyvät katsojat, näihin ajatuksiin meidän on nyt päätettävä tämä ohjelma. Kiitos Jarkko Tontti vierailusta ohjelmaan ja Risto Huvila myöskin kiitoksia. Ja viikon kuluttua sitten jälleen ajassa on ruudussa uudella aiheella. Nähdään silloin.